Terve, Jarkko ja Anssi AV:ltä ja katsotaan vähän tarkemmin tämän Nordic Componentsin kivääreitä. Ja Nordic Components on USAsta suomalaisen perustama, omistama yritys, mikä valmistaa laadukkaita aseita ja asetuotteita markkinoille. Ja ensimmäiseksi katsotaan tätä vähän edukkaampaa AR-kivääriä. Jos lähdetään tästä ihan osa kerrallaan, niin täällä piipun päässä normi A2 lieskari perusarskakierteellä 0,5 tuumaa 2,8. Tässä on 16-tuumainen piippu, rosteripiippu melonite pinnoitteella. Saatavilla on muutakin piipun pituuksia. 16-tuumaisessa ja 14,5-kaassa on Midland-kaasut. 16-tuumaisessa 15,3-tuumainen M-lock yhteen sopiva free float. Taotut rungot, normipainoinen teräsluisti. Normaalit hallintalaitteet, paitsi Hypervire Heavy Gunner -laukaisukoneisto on merkittävästi mispekkiä parempi, semmoinen kuitenkin niin kuin, ei mikään ihan kisakoneisto, mutta selvästi niin kuin parempi kuin mispek. K2 kahva, mikä on hieman pystympi kuin semmoinen perinteinen Arskan kahva, mitkä on vähän minompia. Sopii niin kuin pikkusen ranne paremmassa kulmassa ja varsinkin jos ammutaan perä lyhyenä, niin kuin merkittävästi miellyttävämpi. Se oikeastaan näkee silleen, että jos ampuu vaikka näin, niin jos sulla olisi käsi tämmöisessä oudossa kulmassa, niin se voisi olla tässä K2:ssa se vähän tulee pystympään tässä, niin se on ehkä luonnollisemmassa asennossa sitten tossa. Joo, tässä sitten on ihan perus karbiini bufferi ja MacPullin Moe teleperä ja milspekki tuubissa. Tässä oikeastaan sitten tää on nimenomaan erona. Tässä on 18 tuumana ja tässä on kiväärikaasut, eli vähän pitemmät kaasut kuin sitten tuossa, mikä Jarkolla oli tuossa kädessä. Sitten mennään tähän niin kuin seuraavaan tasoon, eli pikkusen parempaa tai jonkun verrankin parempaa. Ja näetään taas täältä, ehkä tämä on vähän niin kuin kakkostaso mehe. Ja saa Surefire Procomp suujarru. Rosteri piippu 16-tuumainen, tätä on myös 18-tuumaisena. JPN säätökaasublogi, missä on tuolle säädölle on lukitus, varmaan niin kuin parhaita säätökaasublogeja markkinoilla. Sama 15,3 free floatti. Tässä on sitten pilletti runko, varsinkin tässä niinku tää niinku merkittävästi jäykempi tää upperi kuin tuo tommonen milspekki taatto upperi. Sä oot joskus puhunut siitä, että missä tilanteessa se tavallaan voi olla hyödyksi tai näkyä. Toi niinku billetti upperin paremmuus, niin kerrotko vähän niistä lisää? Joo, joskus on ihan itsekin niin 300 metrin radalla tehnyt testiä niin, että kun on tommonen oli milspekki upperi ja ampuu 300 kasoja niin, että jonkun verran antaa niin pipodit kiinni free floatissa ja pikkusen painaa niin kuin, että yrittää pitää pyssyä paikallaan. Ja kun pipodit oli ihan tässä lipaskuilun edessä tai sitten tällä piipun päässä, niin sillä milspekki rungolla sain 30 senttiä osumapisteiden eroa 300, että oliko se täällä takana tai täällä edessä se pipodi. Ja itsekin kun ensimmäisen Nordicin niin sain,
niin se oli niitä ensimmäisiä asioita, mitä sitten sitä mielenkiinnolla testasin. Ja tällä pillettiupparilla en saanut minkäänlaista siirtymää aikaa, vaikka yritti kuinka vääntää sitä asetta siinä ampumapaikalla. Oli ne pipoidi täällä takana tai eessä. Sen verran niin kun, siinä se niin kun rungon jäykkyys tulee esille niin kun hyvin. Tässä on vielä hyvä tässä Nordicissa, kun se on toi free floatti vielä tolleen vähän tarkasti koneistettu tuohon niin kun yhteensopivaksi tuohon upperiin, niin se tukee täältä niin kun monelta sivulta kanssa sitten tota free floattia. Niin, plus että se on tietysti tosi hyvän näköinen. Se on niin kun istuu siihen hienosti. Tässä mallissa on vielä niin kun normi teräsluisti. Laukaisukoneisto on Hyperfiren Reflex, niin kun selvästi parempi. Tässä on jo niin kun tosi hyvä kisakäyttö sopiva koneisto. Joo, ehkä yleinen semmoinen, että se lyö aika kovaa, että varmasti niin syttyy kyllä nallit noissa. Joo, kyllä. Noin semmosia koneistoja. Sitten kahva on K2 Plus. Plus tässä tarkoittaa sitä, että siinä on kumipinnate. Semmoinen. Se on semmoinen, itse tykkään tästä plussasta, että se pitää tosi hyvin myöskin hikisillä käsillä. Monet niin kun kumipintaset on semmoisia, että kun käsi rupeaa hikoamaan, niin se muuttuu. Sitten saattaa tuntua kuivalla kädellä hyvältä, mutta sitten hikisellä kädellä, niin se muuttuukin liukkaaksi. Niin tämä Magpulli kahva pitää tosi hyvin hikisellä kädelläkin. Pufferi tässäkin on niin kuin normi karbiinipufferi, mutta perä on sitten Magpulli CTR. Se ehkä suurin ero siihen Moe-perään tässä CTR:ssä, että se on lukitus tolle. Se kiristää tän niin kuin perästä välyksiä pois tällä erillisellä lukitusvivulla. Joo, sitten oli tuolla kanssa tuo yksi QD-paikka, mutta mitä siinä Moe-perässä ei ole. Tai yleisesti vähän paremmat osat kuin siinä ensimmäisen taso Nordicissa. Tässä on oikeastaan sitten tämä 18-tuumainen billetti upperilla ja tuossa Jarkolla on sitten toi 16-tuumainen. Tässäkin on niinku sitten kanssa kiväärikaasut, eli vähän pitemmät kaasut kuin sitten tuossa 16-tuumaisessa. Mutta muuten oikeastaan samat osat kaikissa, tai silleen, että ei sen kummempia eroja. Tässä meillä on sitten oikeastaan vähän niinku kolmannen taso Nordicki. Ja mitä tuohon niinku edelliseen verrattuna, niin tässä on tota AMBI-hallintalaitteet, että löytyy tämä latauskahvaa AMBI ja sitten tämä tota varmistin niin löytyy AMBINA. Tässä on kanssa vähän erilainen koneisto kuin tuossa äskeisessä mallissa. Äskeisessä mallissa oli se Hyperfire Reflex, niin tässä löytyy Geisselin koneisto. Tuo yksi ero, mikä tässä kanssa sitten on, niin löytyy täältä toi JP Silent Captured Spring Buffer, niin se on tota, no mitäs siinä nyt voisi sanoa, hyvä bufferi. Joo, kyllä. Se on H2, eli vähän painavampi ja tää niin kun koko konstruktio on vähän semmonen sotaisilla spekseillä siihen otettu niin kun painavampaa bufferia muun muassa. Niin kun toimii varmasti. Sopii myös niin kuin hyvin, jos niin kuin vaimentimen kanssa ammuttavaksi. JP-säätökaasut ja näihin muihin malleihin verrattuna, niin tässä kolmostason vehkeessä niin piiput on 556 NATO vesitetty 7 nousulla 4150 terästä. Toisin kuin muissa on rosteripiiput. Pituuksia löytyy 12,5 ja sitten 14,5 tuumaisia piippuja. Ja vähän eri värejä. Ja tässä on FD ja tuossa on musta ja sitten on tulossa kanssa vihreätä. OD Greenia. Tämähän on sit... Siinä on sun kultapoika. Niin.
vähän niin kuin nelostason veheen. Ja tämä on itse asiassa itselleni tilasin edellisiin kivääri MM:iin tehtaalta itselleni kisa-aseen ja lähetin sinne speksit, että mitä mä haluan. Niin kuin, tämmöiset osat siinä pitää olla. Se on hyvää kisakäyttöä ja sieltähän semmonen tuli ja sillä sitten MM-kisoissa meni ihan hyvin. Niin, sieltä sitten kultaa tuli. Praktikaalin kivääri MM:issä, millä saatiin sitten kultamitalit kotia ja näitähän sitten tietysti halutaan myydä muillekin kunnon kisa-asetta. Ja tässä on myöskin niin kuin ambi-hallintalaitteet. Jos lähdetään täältä päästä, niin Surefire Pro Komppi, 18-tuumainen rosteri, piippu, vylde, pesä, JP, säätökaasublogi. Kerrotko vielä vähän, että miksi noi säätökaasut on näissä kivääreissä niin tärkeitä? Joo, sillä pystytään säätämään sitä, kuinka paljon niin kun latauskoneisto saa kaasua. Ja tietysti niin kun eri patruunoissa vaihtelee tosi paljon se, kuinka paljon mikäkin patruuna antaa latauskoneistolle kaasua. Mutta esimerkiksi tässä kisa-aseessa niin sillä on iso merkitys, kun meillä on kevennetyt liikkuvat, kevyt bufferi, mutta valmistajat hän tekee niin kuin piiput normi spekseille, niin kuin, että ne toimii painavilla liikkuvilla. Ja tietysti niin kuin kisakäytössä muutenkin paljon ladataan itse paukut. Niin oleellista on, että saadaan säädettyä niin kuin kaasun määrää, mikä tulee latauskoneistoon, niin jotta niin kuin turhaa ei rasiteta, anneta liikaa vauhtia liikkuville ja saadaan niin kuin rekyylikäyttäytyminen ja tuo lataussykli niin kuin optimoitua. Samaten tässä on 17,2-tuumainen free-floatti, niin kuin tässäkin haettu mahdollisimman pitkää, jotta sillä kun ottaa tukea erilaista ikkunaluukusta ja muuta, niin ettei vahingossa tuu piipputukea. Myöskin jos ammutaan pitkää matkaa, niin monesti kisoissa on stakeja, missä niin kun, tai rasteja, ammutaan vaan makulta kauas, niin halutaan saa pipodit mahdollisimman eteen. Ja tässä myöskin just se on hyvä tämä pilletti upperi. Ei tarvitse niinku murehtia sitä, että missä ne pipodit on, niin aina osuu siihen, mikä kuvitellaankin osuvan. Tässä on myöskin leikattu tästä free floatin päältä vähän kiskoa pois, mukavampi pitää. Miellyttävämpi ote ja myöskin niinku vähemmän peukaloa siellä kiikarin kuvassa tai punapisteen näkökentässä sitten näkyvissä. Varsinkin kun jos on joku kiikari, mikä alkaa ykkösellä se zoomi, niin monesti kyllä näkyy peukalo sitten sieltä free floatin päältä, niin tuolla saa sitä peukaloa ihan vähän alemmaksi. Tosiaan se pilletti upperi, JP, kevennetty teräsluisti, varmasti markkinoiden paras kevennetty kisaluisti. Sitten on meillä Gold laukaisukoneisto, Amerikan Trigger Group. Nykyään paljon niin kuin kopioitu rakenne, mutta tämä on se aito ja alkuperäinen ja tosi hyvä koneisto kisakäyttöön. Melkein voi sanoa, että parasta koneistoa mitä löytyy markkinoilta. Ainakin. Sitten oli tässäkin niin tämä K2 Plus kahva, milspekki perätuubi, CTR-perä, mutta sitten bufferina tässä on Fintakin kevyt niin kisapufferi, millä saadaan kanssa sitä niin
rekylikäytöstä ja ampuma-ominaisuuksia parannettua merkittävästi. Nämä tulee ainoastaan Sniper Grey-merityksenä, mikä on niin kuin ollut Nordicin semmoinen kisa-asen väri. Ja piipun pituutta löytyy 18 ja 20. Joo, 20 tuumisia tilaillaan enemmän niin kuin tarpeen mukaan. Stanuampujille hyvä piipun pituus. Siihen saa vielä rautatähtäimet sitten ne pitkän free floatin etupuolelle piippuun kiinni. Saa maksimoitua tuo tähtäinväli. Nordicin kivääreissä on tämä M-Lock kiinnityssysteemi, joka on standardi MacBullin kehittämä, mistä niminkin tulee. Se tunnistaa helposti näistä tämmöisistä vakiokokoisista koloista, mutta myöskin tämä niin M-Lock logo yleensä näissä. Ja idea on siinä on, että näissä kiinnikkeissä on tämmöinen mutteri täällä takana, ja kun tätä kiristää, se kääntyy tuolla niin kuin vinoon ja jämähtää siihen ja sitten kiristää sen kiinnitettävän kappaleen tuohon slottiin. Ja tämä on niin kuin hyvin yksinkertainen laittaa, eli se mutterit menee tuonne reiästä sisään ja kun avaimella kääntää, niin ne kääntyy vinoon siellä ja kiristyy tuonne ja pitää hyvin sen paikallaan. On eräänlainen kiinnitysstandardi tuo M-Lock. Lienee suosituin näistä nykyisistä. Yleisesti kaikki varaosat ja näin poispäin, niin mil-spekki-osat niin menee noihin Nordickeihin ihan hyvin. Joo, nämä on täysin yhteensopivia kaikkien perus AR-15 osien kanssa. Vähän noissa on toi näissä billetti-uppereissa, kun toi on vähän eri lailla koneistettu toi, mihin toi free floatti tavallaan menee, niin siihen ei ihan jokainen free floatti sitten menee. Joo, kyllä näissä nämä on tehty tälle Nordicin omalle free floatille. Niin kun tämä Nordicin oma billetti-uppari, mitä nyt käytetään, se on näissä paremmissa 223-sissa, pienoiskiväärissä ja PCC:ssä. Kaikissa voi käyttää tätä samaa free floatia ja kaikissa on tämä sama muotoilu. Pienoiskiväärin vakiona tuleva free floatti on niin kuin siinä mielessä erilainen kuin näissä muissa, että siinä ei ole tehty tilaa tuolle kaasublokille ja kaasupillille. Ja piippumutteri on siinä pikkusen erilainen, mutta siihen voidaan vaihtaa tämä 223-sissa käytettävä free floatti ja se istuu samalla lailla kuin nämä, se paki jotain näissä muissa aseissa sitten siihen. Yleisesti nuo käyttää AR-15 lippaita, että esimerkiksi MacBullin P-Magea tai mitä tahansa AR-15 lippaita, niin voi käyttää kyllä näissä. Joo, ja sitten pienoiskiväärissä suositellaan Black Dogin lippaita. Muutkin niin kun yhteen sopivat lippaat, AR-22 standardin lippaat, niissä käy. Ja PCC:ssä on niin kun Glock-lippaiden kanssa yhteen sopiva, mitkä menee myöskin niin kun MacBullin Glock-lippaat tai Glockin omaan. Mutta niin kun Glock-standardin lippaat menee PCC. 223 kautta 556 NATO-aseita on niin 4 eri tasoa. Tämä edullisin
millispekkiä lähimpänä oleva, mutta niin kuin merkittävästi millispekkiä paremmilla aseilla kuitenkin oleva versio. 14,5-16-18 tuumasena. Sitten on tämä ikään kuin kakkostaso, missä mennään jo pilletti upperiin. Vähän niin kuin parempaa säätökaasua, suujarrua, parempaa kahvaa perää. Ja 16-18 tuumasena sitten on kolmostaso, missä on sitten 5-5-6 NATO pesitetyt piiput, Silent Captured Spring bufferia, Kessler laukaisua, kaikki hallintalaitteet Ambia, kolmea eri väriä, musta, ruskea, vihreä. Viimeisenä parhaimpana nelostasona on sitten tämä kisakone, josta löytyy sitten kaikki herkut, mitä löytyy tai maailmalta löytyy sitten näihin arskoihin. On kevennetty luistiin ja ambilahallintalaitteita ja näin poispäin. Säädettävää kaasublokia. Hyvää laukaisua kanssa, parasta mitä löytyy. Tässä oli pieni esittely näistä kivääreistä ja ei monta kuin lupaa vetämään ja kaupoille.